ihan viime vuosina on useita lakiuudistuksia tehty ihan kuin on tarkoituksella, emme tiedä sitä, vaan epäilemme. Metsähallituslaki, kalastuslaki, metsästyslaki ja tämä Teno-sopimus, kaikki on niinku poistanut velvoitteen ottaa huomioon saamelaiset ja mitenkään ennakolta neuvotella mistään asiasta. Että se on niinku hyvin raakaa peliä nyt on pelattu. Se riistää meiltä mahdollisuuden harjoittaa meidän jokisaamelaista kulttuuria. Kalastustahan se leikkaa tosi rajusti. Eri kalastusmuotoja eri tavalla. Näitä saamelaisten perinteisiä kalastusmuotoja se rajoittaa noin 80%. Tai se vaihtelee eri kalastusmuotojen välillä. Että joidenkin kalastusmuotojen kohdalla rajoitus on pikkusen yli 80% ja toisissa taas reilusti alle sen. Ja sitten tätä virkistyskalastusta ja matkailukalastusta se rajoittaa hyvin vähän, tai siis huomattavasti vähemmän, se on siinä 30-40% välillä. Hyvin paljon rajoittanut perinteistä pyyntiä, eritoten verkkopyyntiä. Tämä tietysti vaikeuttaa sillä tavalla, että ihmiset joutuu enemmän tekemään työtä sen saaliin eteen. Ja sulamaan aika on kuitenkin aika lyhyt. Luontaistaloudessa elävillä on muitakin töitä, että toimeentuloa varten. Että ei voi vain odottaa rannoilla kaloja niin kuin vapaa-ajan pyytä. Yksi on tämä neuvotteluprosessi. Et siinähän oli aivan kummallisia kuvioita. Alussa kun lähdettiin neuvottelemaan, niin nämä paikalliset elinkeinoharjoittajat pääsi mukaan siihen neuvotteluvaltuuskuntaan. Ja me olimme niin kuin ihan innoissamme, että joo, nyt tämähän menee hyvin, kun me pääsemme. Siellä oli puolet niin kuin paikallisten edustajia ja puolet oli taas valtiovallan edustajia. Mutta käytäntö oli sitten toinen, että ei meitä oikeastaan päästettykään neuvottelemaan. Me kyllä kutsuttiin aina neuvottelukokouksiin, mutta me olimme eteisessä ja odotimme, kun nämä puheenjohtajat siellä neuvottelevat ne asiat. Eli no siitä sitten näkee sen lopputuloksen, kyllä mikä tulikin sitten. Se, mitä tässä nyt voisi päättäjille sanoa neuvoksi, että kiireesti irtisanoa tämä sopimus ja aloittaa uudet neuvottelut.